Saatana. Onko teillä ollut netti paskana? Niin. Veeti, se on vaan sinun netti, kun sulla on niin huono netti. Veeti, jos sulla on huono netti, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on. No. Mä katson kotona mitä back up. Koska mä lähdin. Okei, no ne. Fifi silleen hyvä, mutta sitten nyt on lukenut siinä kahtella kokeiltiin mitkä olisi kovin hyvin. Oho! Kato, meillä pääsi ihmisiä. Ei ollut edes vaikea kenttä. Ihan helppo. Ihan helppo. Kalve, saanko kysyä yhden kysymyksen?